Moi. Tänne. Meillä on tässä Viljo. Viljo on joskus nuoruudessaan pelannut jääkiekkoa, mutta sitten on jäänyt vähän vähemmälle. Ja tarkoitus olisi katsoa, että miten vanhoilla opella pärjää niin kuin vähän vanhemmalla jäällä teitä nuoria vastaan. Että näyttäkää parhaan, älkää taklatko! Jos sä oot vääränpuoleinen maila, jos sä ootkin raitti, jos sä pelaat toiselta puolelta, jos on päässyt unohtumaan, kokeile sillä mailalla.